No Itävalta oli odotetun kova, että kyllä nämä vaan jollain ilmeellä kaikki kiekkomaat vaan on kovia, että mitä tässä on Norjaa ja Tanskaa ja Itävaltaa nyt ollut ja et kyllä nämä erot on sitten suhteellisen pieniä kuitenkin, että ehkä isossa kuvassa hallittiin ja meillä oli vähän enemmän tontteja ja muuta, mutta ei se helpolla taas tullut. Oma peli tuntui ihan hyvältä, nämä aamupelit on ihan mukavia, että hyvä aamupala sitä naamaria sit hallille ja ei kerkeä mietiskellä turhia ja muistin meidän kentältä ihan piritetä peliä ja saatiin vähän onnistumisikin. Tänään on vappuaatto, niin mitä kuuluu joukkueen vapun viettoon? Hyvä kysymys. Täytyy käydä Ostrava kylillä vähän katsoa, että onko siellä mitään vapputunnelmia, että eletään hengessä mukana ja valmistaudutaan huomista Ruotsin peliä kohti.